Liisa Puskala herättelee pohtimaan modernia työhyvinvointia niin johtamisen kuin tietotyön näkökulmasta. Taitavana pedagogina Liisa osaa aktivoida juuri teidän tilaisuuteenne sopivaa keskustelua. Työterveyslaitoksen kouluttajat nojautuvat tutkittuun tietoon ja työskentelevät käytännönläheisellä otteella. Valmennukset räätälöidään aina asiakkaalle sopiviksi ja kouluttajamme ovat valmiina auttamaan niin etänä kuin kasvokkain. Ota yhteyttä. Suunnitellaan yhdessä teidän työyhteisöllenne sopiva koulutus. TTL.fi/koulutus.